joten kun tämä näytös tässä päättyy, niin menkäähän suurin joukoin sinne. Kannattaa ilman muuta kokeilla. Ja tästä meidän tuoteohjelma Vihkosesta sivulta 6 alkaen löydätte harvesterit. Hakkuupäät löytyvät alkaen sivulla 12. Ja sitten kuormatraktorit, aivan hetken kuluttua sanon sen tästä. Ne löytyvät alkaen sivulta 18. Ja 1510 tulee tässä jo sitten tontille. Sen aloituspaino perusvarusteilla on 17 900 kiloa ja kantavuutta 15 tonnia. Kuormatila on vakio leveä, kirjaimet VLS, ALS täällä tiedoissa perässä. Ja moottorina on tuo 6,8 litran Ranskan Saräänistä tuleva 145 kilowattinen moottori. Ja hytti on kääntyvä ja vakaava, kuten harvestereissakin, ja myöskin manuaalisti ohjattava. Ja näyttääkin siltä, että nämä kuormatraktorikuljettajat huomattavasti harvesterikuskeja enempi käyttävät